Tämä video käsittelee Venäjän keisari Aleksanteri III, Suomen neljättä suuriruhtinasta, joka hallitsi vuosina 1881-1894. Vasemmalla puolella on Aleksanteri III vähän nuorempana. Amerikkalainen postikortti vuodelta 1871 ja annetaan ymmärtää, että tämä on otettu hänen Amerikan vierailullaan tämä kuva, mutta tosiasiassa kuva on otettu ennen sitä joskus noin 1865. Ja sitten taas vastaavasti tämä oikeanpuoleinen kuva on Aleksanterista keisarina joskus 1880-luvulla. Molemmat kuvat löytyy finna.fistä Museoviraston historian kuvakokoelmista ja tuossa näkyy diarinumerot. No, ennen keisariutta, jos katsotaan Aleksanterin elämää, niin Aleksanteri III syntyi vuonna 1845. Hänen isänsä oli keisari Aleksanteri II ja äitinsä oli keisarina Maria Aleksandrovna. Ja hän oli heidän toinen poika. Vanhempi veli, aikaisemmin syntynyt Nikolai Aleksandrovits, oli kruununperijä. Ja tämän vuoksi sitten Aleksanteria ei koulutettu hallitsijaksi. Hän sai vähän toisen tyyppisen koulutuksen. Mutta tilanne muuttui sitten vuonna 1865. Nikolai kuoli tuberkuloosiin ja silloin Aleksanterista tulikin kruununperijä ja hän oli tuossa vaiheessa 20-vuotias ja nyt tulikin sitten kiire ryhtyä kouluttamaan tulevaa kruununperijää. Aleksanteri rupesi opiskelemaan lakia, poliittista filosofiaa siihen lisäksi. Hänen koulutuksensa ohjaaja oli tämmöinen hyvin vanhoillinen. Siinä hänen koulutuksessaan korostettiin tämmöisiä niin kuin konservatiivisia arvoja, perinteisiä arvoja, itsevaltiutta ja muuta tämmöistä. Aleksanterin koulutus ei ollut mitenkään semmoinen uudistusmielinen ja liberaali ja saattaisiko, että ajanmukainen. Aleksanteri meni naimisiin vuonna 1866 Tanskan prinsessa Dagmarin, eli Marie-Sophie Frederikki Dagmarin kanssa. Tässä oli piristävä poikkeus näihin aikaisempiin keisareihin, jotka oli avioitunut niiden saksalaisten prinsessojen kanssa. Dagmarin piti alunperin mennä naimisiin Nikolain kanssa, mutta Nikolai kuoli vuoteellaan sitten. Sitten sanoi, että kun tämä naimakauppa on kerran sovittu, niin jos se vaan mitenkään passaa, niin pikkuveli voisi mennä sen Dagmarin kanssa naimisiin. No, ne sitten vähän miettivät ja tutustuvat hetken aikaa toisiinsa ja totesivat, että no ei tämä nyt täysin mahdoton ajatus ole ja niihin meni sitten naimisiin. Ja perinteisen tavan mukaan sitten Dagmar joutui vaihtaa uskontonsa ortodoksiksi ja sitten vaihtoi myöskin nimensä Maria Fjodorovnaksi. Pariskunta sai kaikkiaan 6 lasta. Avioliitto kuvataan hyvin onnelliseksi. Sekä ulkopuoliset että myöskin aviopari itse niin piti sitä hyvin onnellisena ja tyytyväisenä. Aleksanteri oli kaikesta päätellen ihan hyvä aviomies ja isä. Dagmarhan eli sitten yllättävän pitkään vielä, että jos en aivan väärässä on, niin tuli vielä tuon lokakuun vallankumouksen jälkeen pakeni helmikuun vallankumouksen jälkeen pakeni Venäjältä ja meni Tanskaan. Valtaistuimelle nousu tapahtui sillä tavalla, että Aleksanteri II murhattiin pommiattentaatissa 1881. Aleksanteria vastaan oli tehty niitä murhayrityksiä jo aikaisemminkin, mutta tämä sitten onnistui ja Aleksanteri II haavoittui todella pahasti. Hän silpoutui, sai hyvin pahoja vammoja ja oli oikein ikävän näköinen, kuoli hyvin suurissa tuskissa ja Aleksanteri III oli sitten paikalla, kun se isä kuoli. Ja tämä jätti hänen suuren vaikutuksen. Aleksanteri III oli arvostanut isänsä hyvin paljon ja sitten se väkivaltainen kuolema niin teki lähtemättömän vaikutuksen. Sinänsä hallitsijaksi nousussa ei sitten muuten ollut mitään ihmeitä, että nousi ihan tämmöisen vahvistetun perimysjärjestyksen mukaiseksi hallitsijaksi. Että täällä ei nyt tällä kertaa nähty mitään yllätyskuvioita taustalla. Tässä on piirros, joka on tehty Aleksanteri III valokuvasta
1880 Englannissa julkaistu, löytyy finna.fi:stä Museoviraston historian kuvakokoelmista, Antelin kokoelmista. Tässä minusta aika hyvin näkyy, että semmoinen isokokoinen jyry ja merä ukko, pitäisikö sanoa melkein äijä, on niin kuin kyseessä. Keisarina sitten Aleksanteri III peruutti isänsä suunnittelemat uudistukset siihen Venäjän itsevaltiuteen. Lisäksi hän supisti osaa jo annetuista uudistuksista. Aleksanteri II oli ollut tarkoitus uudistaa perustuslakia ja osittain luopua itsevaltiudesta. Tämä liittyy siihen, että hän aikoi mennä naimisiin tämmöisen keisarille epäsäätyisen sopimattoman naisen kanssa, ja sitten hän olisi niin kuin ostanut sen tämmöisen yleisen hyväksynnän sille epäsäätyiselle avioliitolle näillä uudistuksilla. No nyt sitten, kun tämä ylkämies oli kuollut, niin sitten näitä ei tarvittu, ja Aleksanteri III ei niin kuin oikein arvostanut isänsä tätä puolta, näitä avioliiton ulkopuolisia suhteita ja tätä sitten myöhempää tulevaa morsianta. Aleksanterin koulutus oli tosiaan hyvin vanhakantainen, se oli hyvin tämmöinen konservatiivinen, ja lisäksi hän sitten katsoi, että isää ei olisi murhattu, että se murha ei olisi ollut mahdollinen, jos niitä vapauksia ei olisi lisätty. Että jos se entinen kontrollijärjestelmä olisi ollut voimassa, niin silloin salaliittolaiset olisi saatu kiinni ennen sitä murhayritystä. Ja niinpä sitten seurauksena oli se, että tiukennettiin kontrollia. Esimerkiksi vähemmistökansallisuuksien oikeuksia rajoitettiin ja vähemmistökielten asemaan supistettiin. Juutalaisvastaisuus lisääntyi sitten tämän seurauksena, eli aloitettiin niin kuin tämmöinen venäläistämiskampanja. Se ei ollut ihan yhtä pitkälle menevä ja yhtä järjestelmällinen kuin sitten seuraavan keisarin aika, mutta kuitenkin. Joka tapauksessa niin kuin Venäjän teollistuminen kiihtyi sitten Aleksanteri III kaudella, ja Aleksanterin kunniaksi on sanottava kuitenkin se, että Venäjä ei käynyt yhtään sotaa hänen aikakaudella niin kuin ulkopuolisia vihollisia vastaan. Tämä nyt oli kyllä hyvin harvinaista Venäjän keisarien kohdalla, miksei tietysti tuohon aikaan kaikkien hallitsijoiden kohdalla, mutta kuitenkin. Ihmisenä Aleksanteri III kuvataan, tämmöisenä hyvän tahtoisena ja rakastavana isänä ja puolisona, että hän piti lapset järjestyksessä, ja hänen pojastaan Nikolai II kyllä sitten huokuu semmoinen vähän niin kuin säikkyvaikutelma tai semmoinen päättämätön vaikutelma, että se vahva ja isokokoinen isä teki Nikolaihin lähtemättömän vaikutuksen, eikä pelkästään niin kuin hyvässä mielessä, vaan että hän niin kuin kontrolloi tietyllä tavalla sen Nikolan ajatuksia vielä kuolemansakin jälkeen. Kuitenkin on sitten kuvauksia esimerkiksi siitä, että saattoi olla joku hyvinkin tärkeä neuvottelu keisariin ja ministereiden kesken, ja lapset ryykää, siellä oli tsaariperheen lapsia, ja sitten saattoi olla heidän serkkujaan esimerkiksi vaikkapa Saksasta tai Englannista kuningasperheen lapsia siellä, tai miksei Tanskasta, ja nämä nuoret prinssit ja ruhtinattaret ja ties mitkä kaikki, niin juoksi sinne saliin ja huusi ja melusi niin kuin pikkupenikoiden tapana on, ja ministerit ja palvelijat oli kauhuissaan, niin Aleksanteri III rupesi nauramaan ja nappasi lattialta semmoisen ison karhuntalia ja heitti sen päälle ja rupesi sitten mörisemään nelinkontin lattialla ja jahtasi niitä lapsia niin kuin tämmöinen karhu. Että niin kuin hänessä oli myöskin tämmöinen puoli. Ja lisäksi omasi hyvin merkittävät ruumiinvoimat, että kerrotaan tämmöisiä ilmeisestikin ihan tosi juttuja, että esimerkiksi väänsi paljain käsin niin kuin repäs yhdellä repäsyllä korttipakan kahtia tai pysty murtamaan hopeakolikon kahtia ynnä muita. Suomessa käydessä esitteli voimia suomalaisille ja kaikkea tämmöistä. Että tämä oli. Muistaakseni osallistui myöskin tähän, tai hän esimerkiksi oli raivaamassa ainakin kerran semmoisen junaonnettomuuden raunioita siellä ja hämmästytti ihmisiä, kun nosteli niitä pirstoutuneita junan palasia siellä, että loukkaantuneita päästiin hoitamaan. Kuitenkin hän sitten kuoli vuonna 1894 sairauteen, ja tämä kuolema tapahtui niin kuin kohtuullisen äkkiä, että sekin oli aika nopeasti se poismeno.
Suomen suuriruhtinaana hän oli tämmöinen konservatiivi, eli uudistuksia ei hänen kaudellaan kannattanut odottaa, niin kuin ainakaan tämmöisiä vapauksia tai vapautuksia mitään. Ja Aleksanterin tavoitteena oli tämmöinen yhtenäinen lainsäädäntö koko valtakunnassa. Ja tämähän olisi tarkoittanut tietenkin Suomen autonomian heikkenemistä tai voisi melkein sanoa, että loppua. Että tämä nyt oli, sanotaanko, että tämä oli varmaan se lopullinen tavoite, että se tuota, Suomen itsemääräämisoikeus olisi tai tämä itsehallinto olisi niin kuin poistettu lopulta kokonaan. Ja hänen hallintokauellaan niin kuin valmisteltiin itse asiassa tämän osaa näistä venäläistämistoimista, jotka sitten Nikolai II toteutti. Et tässä jarrutti oikeastaan se, että Aleksanteri III suhtautui Suomeen niin kuin hyvinkin myötämielisesti ja vietti perheineen paljon aikaa täällä Suomessa. Keisariperheillä oli tämmöinen, voisi sanoa, niin kuin kesämökki, huvila tai huviloita täällä Suomessa, ja he sitten niin kuin vietti aikaa niissä. Ja Suomen kansa piti sitten Aleksanteri III, että se hänen luonteensa etenkin näillä lomareissulla oli hyvin tämmöinen avoin ja vapautunut. Hän piti niin kuin yhteyttä näihin suomalaisiin ja käyttäytyi sillä lailla, niin kuin, mitenköhän se nyt sanoisi, toiselta majesteetillisesti, mutta kuitenkin oli semmoinen helposti lähestyttävä. Ja tosiaan esitteli niitä ruumiinvoimia, mikä aina tekee suuren vaikutuksen isoihin ihmisjoukkoihin. Se meni jonnekin tehtaaseen ja nosti siellä semmoisen ison vasaran yhdellä käillä ilmaan, mitä harva jakso edes kaksin käsin liikuttaa, tai sitten jos piti käyttää, niin sitten yleensä siinä oli pari ukkoa heiluttamassa sitä. Ja tosiaan tämä, että hän niin kuin vietti, tai keisariperhe vietti paljon aikaa täällä Suomessa, niin se niin kuin lisäsi sitä hänen suosiotaan. Ja toisaalta sitten Aleksanteri myöskin viihtyi täällä, ja sen takia oli niin kuin osaltaan vähän hillittämässä sitä Suomen kurittamista. Tässä on kuva vuodelta 1885. Aleksanteri III on vierailulla Lappeenrannassa. Tämäkin on Museoviraston historian kuvakokoelmista. Tuossa näkyy tuo diarinumero finna.fi:stä löytyy. Ja keisari on tuolla taustalla näkyy. Ihmisiä on tässä selin iso joukko. Ja tuossa on Lappeenrannan rannan joku vartiosto. Vartiokoppi näyttäisi olevan siellä, ja sitten tuolla taustalla se keisari on. Jos tätä isontaa tätä kuvaa, niin se näkyy vähän sitten sieltä semmoinen iso viehemörrikkä. No, hänen hallitsijakaudellaan sitten semmoisia suuria tapahtumia, mitä oli, niin tämä kansalaisten tyytymättömyys lisääntyi hyvin paljon sitä itsevaltaista hallintoa kohtaan. Se ei ollut mitenkään uutta, se oli alkanut jo silloin aikoja sitten jo sieltä jostain kaukaa. Katariina suuren ajolta lähtien sitä oli enemmän tai vähemmän vastustettu, mutta niin kuin hallitsijan jälkeen se vaan niin kuin kasvoi ja kasvoi. Et myöskin se Aleksanteri II, vaikka hän tämmöinen vapauttajatsaari olikin, niin kuitenkin ne jäi niin kuin puolitiehen ne uudistukset, ne ei mennyt riittävän pitkälle, ja sen vuoksi sitten se vastustus hänenkin aikanaan kasvoi. Aleksanteri III perusti tämän kuuluisan Ohranan, eli tämän salaisen poliisin, joka tuli sitten maailmanmaineeseen tästä niin kuin ankaruudestaan ja kovuudestaan näitä vallankumouksellisia kohtaan. Tietysti jos mietitään vaikka bolshevikkien Chekaa tai KGB:tä, millä nimellä se tunnetaankaan, niin lievää se siihen verrattuna se Ohranan harjoittama sorto oli. Mutta kuitenkin, tämä niin kuin osoittaa sitä Aleksanterin valmiutta tähän näihin tämmöiseen kontrollipolitiikkaan. Ylipäänsä se kontrolli lisääntyi niin kuin joka puolella yhteiskuntaa, ja just tämä venäläistämisen aloittaminen niin vaikka se ei vierasta ollut muillekaan keisareille, niin silti niin kuin Aleksanteri III kaudella se sai niin kuin huomattavasti lisää tämmöistä vauhtia. Yksittäisenä merkittävänä tapahtumana mainittakoon tuo Leninin isoveljen telottaminen. Hän oli osallistunut tämmöiseen salaliittoon, jonka tarkoituksena oli tsaarin salamurha, ja sitten tämä veli telotettiin. Ja tämän seurauksena sitten Lenin radikalisoitui, ja se sitten osaltaan oli johtamassa tähän lokakuun vallankumoukseen. Lenin oli sitä mieltä, että kun se isoveli tapettiin, niin silloin on oikein käyttää väkivaltaa tämmöisiä hirmuhallitsijoita vastaan. Ja
vaikka se omana aikanaan ei niin valtava juttu se tämän yhden yksittäisen henkilön telottaminen ollutkaan, niin sitten niin kuin henkilökohtaisella tasolla Leninille se oli suuri juttu, ja kun hän oli tämmöinen vähän niin kuin poikkeusyksilö, niin sillä oli sitten maailmanhistoriaa aika monen vaikutus. Sitten suurvaltapolitiikassa iso juttu oli se, että Venäjä irtautui liitosta Saksan kanssa ja sitten solmi uuden liiton Ranskan kanssa. Tästä oli osaltaan johtamassa ensimmäiseen maailmansotaan, eli kun Saksa oli niin kuin saarrettu, että sitä uhattiin kahdelta suunnalta, niin se sitten lisäsi sitä Saksan aggressiota. Tosin Saksalla oli kyllä osansa tässä kehityksessä, että se kun Bismarck aikanaan Saksassa oli ollut sitä mieltä, että ikinä ei kahden rintavan sotaa ja aina pitää olla kaveri joko Ranskan tai Venäjän kanssa, ja kun Ranskan kanssa ei voi olla kavereita, niin silloin ollaan Venäjän kanssa kavereita, mutta sitten kun uusi keisari Wilhelm II tuli valtaan, niin hän kyllä hylkäsi tämän politiikan niin kuin aika lailla samaan tien. Mutta tämä on niin kuin osaltaan johtamassa sitten toiseen maailmansotaan. Tietyllä tavalla niin kuin täällä Aleksanterin valtakaudella kylvetään siemeniä sekä ensimmäiseen maailmansotaan että sitten lokakuun vallankumoukseen, mutta kumpaakaan ei voi kuitenkaan pitää niin kuin Aleksanterin vikana yksistään, että kyllä se oli paljon muitakin vaikuttamassa. Et tosiaan niin kuin aika hyvä on kuitenkin muistaa se, että Aleksanteri kolmannen kaudella niin kuin Venäjä ei käynyt sotia, että ihan hyvin se olisi voinut laajentua sinne Kiinan suuntaan tai sotia siellä, ja samaten Kauko-idässä olisi lähdetty Afganistaniin jälleen kerran rynnistämään tai Iranin suuntaan tai muualle, että niin kuin tämmöistä kehitystä ei sitten Aleksanterin kaudella kuitenkaan ollut. Ei Turkinkaan kimppu ei hyökätty, tai Ottomaania. No Suomelle, jos mietitään sitä merkitystä, niin tässä ensinnäkin kuvaa Aleksanteri kolmannesta ja hänen vaimostaan, ja tässä näkyy se Aleksanteri kolmannen koko, että vaikka tämä vaimo nyt voikin olla tuommoinen pieni ja hoikkainen, mutta kyllä tuo melko jytkyukko on, ja nyrkit on niin kuin leipälapiot, että melkoinen karpaasi on tämä Aleksanteri kolmas. Ja suomalaiset piti Aleksanteria tämmöisenä maan isänä ja niin kuin hyvänä hallitsijana. Se oli tosi tykätty täällä Suomessa, niin kuin etenkin tavallisen kansan keskuudessa. Et sitten myöhemmässä suomalaisessa historiankirjoituksessa Aleksanteria on pidetty joko tämmöisenä niin kuin välivaiheen hallitsijana, että sanotaan, että no ei se oikein tehnyt mitään, että ensin oli se hyvä Aleksanteri toinen ja sitten tuli se paha Nikolai, mutta ei sitä Aleksanterista oikein osaa sanoa mitään. Tai sitten toisten tulkintojen mukaan hän oli tämä venäläistymiskauden aloittaja. Tämä tuli sitten myöhemmin tämä tulkinta, eli että niin kuin korostetaan sitä, että hänen aikanaan alkoi se kehitys, joka sitten huipentui silloin Nikolain aikaan. Tietyllä tavalla niin kuin Aleksanterissa on ne kaksi puolta noin niin kuin Suomenkin kannalta, että niin kuin se hänen Venäjän yhtenäistämispolitiikka olisi niin kuin todennäköisesti enemmän tai myöhemmin johtanut siihen Suomen autonomian menetykseen. Mutta sitten kuitenkin niin hän oli hyvin tämmöinen myötämielinen Suomelle ja välillä jopa niin kuin topputteli niitä innokkaimpia venäläistäjiä ja sanoi, että muille voitte tehdä mitä vaan, mutta Suomi pitää jättää rauhaan. Vähän tämmöinen kaksijakoinen ja voidaan tulkita useammalla kuin yhdellä eri tavalla. Tämä kuva on Maria Fjodorovna ja Aleksanteri III lomalta Tanskasta 1893, eli Aleksanteri on sinne käymässä anoppilassa morjastamassa appivanhempiaan Tanskassa. Ja tässäpä lähteet, Wikipedian lähteistä lähinnä nyt on niin kuin poimittu yksityiskohtia ja tietoja, mutta kiitoksia tästä.